is right and wrong. I should have known. Sitten ihan äkkiä tämmönen pieni arvostelu. Albumi on Alan Parsons albumiprojekti. Siis Alan Parsons ja From the New World. Alan Parsons ei ole mulle tuttu, mutta se on ollut aika monessa levyjutussa mukana, projektia tehnyt ja nimellä. Brittiläinen veteraaniartisti, joo, voi olla, en ole kuullut tätä ennen. Studioteknikko myös valitsee From the Boardsin. Hänen 6. soolojulkaisunsa on tämä. Ja hän on 46 vuotta kestänyt projekti, jossa hän on tehnyt luettelon lisäksi monia muita tämmöisiä systeemiä. 11 kappaletta tässä on, jotka olisi toiminut yhtä helposti 77-luvulla kuin esimerkiksi 2002-luvulla. Ja kuten useammissa Parsonsin teoksissa, en ole tätä niin kuin pahemmin kuullut, niin kuin sanoin, mutta From the New World -teemainen pohja, siis joka yhdistää 45 minuuttia, ja nimi viittaa Anton Drovagin sinfonialle, eli The New World Symphony, joka on Parsons kirjoittaa albumin muistiinpanossa olleen hänen isänsä suosikki. Sisältäviä biisiä on tuossa Going Home, on suora yhteys vuoden 1922 Drovagin oppilaan William Anderssonin sanotuksilla, että tuli sinfonia numero 9. Eli tämä vähän liittyy niinku jollain tavalla siihen sinfonialevyyn, mistä tämä puhuu. Mutta siis tässä niinku kappaleita ja kitarakuviot, niin kyllähän kaveri on niinku loistavan kuulonen, mutta niin kuin sanoin, niin ei ehkä meikäläisen musiikki maku on niin erilainen, että tämmönen Alan Parsons ei niin kuin jos sanotaan, että julkaisu ei ole viime vuosina niin paljon niin kuin mitään, mutta nyt sitten niin kuin alkoi vuonna 2019 julkaisi. Ja nyt on uusi albumi, studioalbumi The Secret. Sen jälkeen on 2 live-albumia ollut. Ja niin kuin sanoin, että uusi albumi sisälti 11 biisiä ja tyypillistä tämmöistä progressiivinen klassinen art rock -yhdistyksiä. Ja semmoinen kaveri on tässä levyllä mukana kuin Joe Bonamassa. Osallistuu 2 kitarasoololla ja hänet voi kuulla kappaleessa Give Him My Love, joka on ihan kieltämättä ihan hyvä kuulonenkin biisi, ja sitten I Won't Be Led Astray. Lauluja jakaa yhteensä 9 laulajaa. Heistä yksi on Tommy Chubbs, eli Styksistä, joka antaa Mun Brokesille aivan oman biisin systeeminsä. No niin, sitä minä vähän ihmettelin, kun kuuntelin, että laulaja muuttuu melkein koko ajan. Sitten tämmönen biisi kuin Halons, joka muistuttaa enemmän semmoista progressiivista. Varmaan tämän Parsoni on tämmösen tottunut, tämmösen instrumentaali, tämmönen zibale. Mutta niin sitten The Secret on enemmän semmonen, ihan kuunneltavahan tämä koko levy on, ei sen puoleen. Mutta siis kyllä tämä kaiken kaikkiaan esimerkiksi biisi You Are the Glide on semmoinen kevyesti semmoinen, vähän tuntuu mieluun, että on coveri, mutta ei se ei olekaan coveri, koska se kuulostaa epätavallisen coverilta biisiltä. Ja loppujen lopuksi, mitä tämä tarjoaa, tämä From the New tarjoaa? Tunnelmaa, suuria äänivalleja, paljon semmoista hyvää fiilistä. Suosittelen mahtavasti autolla ajaessa, tämä levy ehkä toimii parhaiten. Siis silleen, kun ei tarvitsisi heittäytyä siihen mukaan, mutta siis ja kappalelistassa, niin sen verran pitää sanoa, että Face the Free Will on ihan perusnormi rockia. The Secret, helvetin hyvä biisi, Unbros, missä on Tommy Snow, no sitten se ei ole ollut, mutta sitten tässä niinku Don't Wait No, ja sitten tämä biisi, varsinkin tämä Give Em My Love, jossa on James Durbin ja Joe Bonassa. Ja sitten You Are the Light. Tämä on semmoista hyvin
hyvin tyypillistä rockia, mutta siis ei mulle tässä uponut, ei ollenkaan. Mutta sitten Hello ja Gone Home, mutta Be My Baby. Kaiken kaikkiaan, miksi tätä niin kun, pystyn nyt antamaan tälle jonkunlaisen arvosanan, niin se jääpä kyllä siihen 2-5, koska tämä ei ole taas minun musiikkia ollenkaan. Mutta siis voin antaa sen takiakin, että tämä on ihan mielestä autolla ajomusiikkia. En minä muuta osaa sanoa. Kuunnelkaa itse. Alan Parsons from the New World. Tietenkin kuka tämmöistä hienoa... Tämä on se taiteellisempaa progressiivista rockia. Niin kuka tämmöisestä tykkää, niin mikäpä siinä. Ei muuta kuin kuuntelu. 2-5 minulta siis. Jatketaan.